alkaa olla 11 ja tapahtuma aloitetaan. Sää on hieman nyt tämmönen tämän kesän mukainen, eli vettä sataa, mutta sehän ei meitä haittaa. Ihanaa, että täällä on näin runsaasti ihmisiä ja näyttäisi siltä, että autoa puskee koko ajan lisää ja lisää vaan tulee porukkaa. Tervetuloa sydämellisesti kaikille tänne Vuolenkoskelle kolmansiin veteraanitraktorien vetokisoihin. Nyt vedetään tuota kuorma-autoa, missä lukee tuo Suomi 100 kyltti, niin sitä lähdetään vetämään tuolta köysillä sinne vaan mahdollisimman paljon, kaikki rohkeasti, eihän me olla mistään sokerista tehty, niin sinne köyden päähän porukkaa, kyläläisiä, kaikkia mahdollisia. Ja 100 henkeä meidän olisi tarkoitus saada sinne näin juhlavuoden kunniaksi. Niin. Ja siellä on sitten meillä köyden päähän asettuvat kylähullut, siellä on meidän oma kylähullu Seppo Lehtinen ja sitten 13 kylähullu Arja Huovinen tuolta vuoden 2013 valtakunnallisesta vuoden kylästä. Vielä muutamia sinne tulee. Kyläpäällikkökin saadaan mukaan. Hieno homma ehti sieltä alueen vastaava rooli. Samoin Touhulantian vastuuhenkilö. Sieltä saatiin Sanna mukaan ja vielä sinne väkeä mahtuupi. Ja vedetään varoen, mutta vedetään kovaa. Onko valmista? Paikoilla on ne valmiit ja nehän vetää jo. Sieltä se menee ja tukkiauto liikkuu ja varokaahan siellä sitten toisten jalkoja, ettei toisen jalalle mene. Hienosti liikkuu ja tämän porukan voimalla saatiin sitten tämä liikkumaan. Hieno juttu, niin se menee koko kentän mitan. Mahtava aplodit hei tälle porukalle. Vetokisat on virallisesti vedetty käyntiin. Siellä jo numerolla yksi kilpaileva Eero Pekkola asettautuu tuonne kuorma-auton eteen. Eerolla on tommonen massikka. Massio Ferkus on 35 vuosimallia 59. Ja siellä alkaa olla Eero valmiina. Huomio on viritetty paikoilleen, lähtömerkki annetaan kohta. Ennen sitä kerrottakoon vielä, että tapahtumamme pääsponsorit ovat tällä kertaa Koneviesti, Maakunnan lasi, Kahden traktorivaruste sekä Husulan viitti. Kiitoksia oikein paljon meidän pääsponsoreille ja toki sitten meillä on joukko muitakin tukijoita, joista kuulemme päivän aikana. Olette mahdollistaneet tapahtuman. Mutta sitten siellä ensimmäinen vetäjä valmiina. Lähtömerkki on annettu ja veto lähtee. Katsotaan kuinka käy. Ja tätähän vedetään tätä kuorma-autoa aikaa vastaan. Eli siellä sekuntikello käy ja kun tulee tuohon noiden tolppien kohdalle, missä siellä tuomari seisoo, niin sitten laitetaan sekuntikello kiinni. Ja katsotaan, että mikä on sitten saavutettu aika. Eli siinä vaiheessa, kun traktori tulee tuohon kohdalle, niin sitten aika menee umpeen. Ja täytyy vielä sanoa, saatiin täällä tulos myös paikalle. Eli ensimmäinen pohja-aika Eero Pekkola 21 sekuntia ja 60 sadasosaa siihen päälle. Sitten siellä näyttäisi olevan numerolla 2 Jani Lundgren Valme 20. Vuosimalli on 1955. Jani siellä pyytää vähän kannustusta. Kannustetaan Jani sinne. Hän kisailee myös tässä alle 1500 kilosissa vakiosarjassa. Edelleen siis mennään. Ja lähetys tapahtuu näin ja kello menee käyntiin. Ja sitten Valmetilta kysytäänkin voimia ja sieltä lähti liikkeelle Valmet 20. Ja Valmettihan on meille kaikille suomalaisille erittäin tuttu malli. Nyt sitten vaan kannustusta. Hyvä. Sieltä tulee. Ja sitten katsotaan tarkkaan. Ja näin lippu heilahtaa, että päästiin maaliin. Ja aplodit tästäkin vedosta. Maalissa ollaan. Pikkuhiljaa sitten kirkastumaan sääkin. Ja siellä onkin sitten seuraava kilpailija jo paikalla. Natikallaan Janne Rautaliin. B250 natikka vuosimallia 59 on siellä puikoissa ja nyt sieltä tulee lähtölupa.
Ja näin lähetetään sitten liikkeelle. Ja tästä täytyy sanoa, että Jannella onkin tämän traktorin kanssa historiaa. Hän on ensimmäisen kerran törmännyt tähän traktoriin vuonna 1974 ollessaan heinätöissä apupoikana Jaalassa. Ja vuonna 2012 sitten tämä sama traktori osui Jannen kohdalle ja hän hankkikin tämän itselleen sitten lähinnä nostalgiasyistä. Niin nyt on ympyrä sulkeutunut ja... Ja aplodit siitäkin verosta paikka. Päästiin perille. Sitten meillä seuraavaksi numerolla 4 kilpailee siellä Jari Pulkkinen Zetor 15. Traktorilla on vuosimalli on 49 ja sieltä lähti Jari vauhtiin. Hienosti tuntuu Zetka kulkevan tähän meidän nykiä, mutta katsotaan. Sieltä tulee kannustusta yleisöltä ja näin saadaan Jari maalin. Aplodit sinne Jarille. Hienoa. Ja yleisistä asioista väliin kerrottakoon, että siellä paloaseman puolella löytyy sitten myös lastenhoito huone kautta WC. Jo seuraava vetäjä odottaa innokkaana päästä. Ja nyt siellä äsken tulikin tosiaan pohja-aika. 19,3 sekuntia oli sen verran vauhdikkaan näköinen veto, että sehän meni oikein hyvin. Nyt sitten vaan numerolla 5 sieltä tulee Anne Ronkainen valmet 20-sellään, niin ei muuta kuin pistää paremmaksi vaan. Siellä Anne on valmiina. Ja Annella on tosiaan toi Valmet 20 allaan ja se on toinen Valmetin valmistama traktorimalli. Ensimmäinen oli Valmet 15. Ja näitä ei ihan kauheasti näitä 15 ja 20 traktoreita oo sieltä, niin kannustusta Annelle. Ja näitä on valmistettu yhteensä. Ja yleisö! Hyvä, hyvä! Hyvä Anne! Tyyli on aivan mahtava! Tyylistä tulee täydet 10 ainakin täältä selostava puolelta ja niin tulee muuten yleisöltäkin. Erittäin hienoa! Hyvä Anne! Ja näin saati Anne maali. Aplodit Annelle! Siellä oli tunne mukana. Ja siellä sai Valmetin taputuksen hyvästä suorituksesta. Ja vetokisat jatkuvat kilpailijalla numero 6. Siellä on Parkkosen Keijo kyläläisiä. Valmet 500-sella peruuttelee sinne huomille. Ja tämä onkin sitten jo eri sarjaa. Eli tässä ollaan sitten jo Keijolla on tuollainen alle 2100 kilosten vakiosarjaan kuuluva valmetti. Ja siellä on Keijo valmiina. Ja lähtölupa tulee nyt ja sieltä lähtee sitten liikkeelle ja sekuntikello menee päälle. Hyvin vauhdikkaasti lähtee liikkeelle. Tuleekohan sieltä nyt pohja-aika? Tulee aikaa lujaa. Oi, helpon näköisesti tuntui tulevan siellä. Nyt oi, mielenkiinnolla odotamme tulosta. Mahtavaa. No niin ja nyt Keijo veti sellaiset pohjat kyllä tähän 2100 kilosten vakiosarjan 12,8 sekuntia meni vaan vedossa. Aplodit! Huikea pohja-aika! Ja sitten siellä Simo Riittinen valmistautuu, eli siirrytään seuraavaan sarjaan alle 2100 kilosiin tuunattuihin ja lähtipä liikkeelle siellä. Sieltä näytettiin jo merkkiä. Kiitos, riittää hienosti. Aplodit Simolle! Ja alle 2100 tuunatuissa siis. Eli se oli ensimmäinen kärryveto ja kevyeltähän tuo kärry tuntui ainakin
Simon traktorin edessä. Sitten meillä pikkuhiljaa valmistautuu siellä myös sitten numerolla 11 Arto Jussila. Hänellä on allaan Masseo Ferguson 25 vuosimallia 62. Ja sarja on sitten nämä alle 1500 kiloset tuunatut. Sieltä odotetaan lähtölupaa ja se tulee ja sitten laitetaan taas kello käyntiin. Ja mustaa savua nousee, niin kone antaa kaiken. Sinne ja vielä loppupärähdykset, aplodit. Massikka näytti parastaan. Samoin meillä sitten on Matti, joka meidän tämän vetokisojen tai tämän vuoden vetokisojen pääpalkintokin, joka arvotaan kaikkien kilpailijoiden kesken keräävä ruohonleikkuri. Eli siellä on Teemu Grönman, Ferguson 20 vuosimallia 55. Tuunattujen sarjassa tosiaan mennään ja Teemu tulee Heinolasta ja tämä harmaa verkossa on moottorina Ford Mustangin suorakuutonen, vaan 3-litranen ja sieltä sitten odottelee Teemu lähtölupaa ja näin. Voi äänetupa ainakin kovaa. Sieltä lähtee. Ja liikkeelle päästiin, vähän mennään nykiä, mutta siellä epposesti tulee. Ja näin Teemu lasettelee maaliin, sinne aplodit. Saatiin tämänkin sarjan. Eli vielä nyt sitten hei nuhmikerholaiset sinne tarvitaan ja koskeniskan kovat toisiaan vasten, että päästään haaste veto ottamaan. Eli puuttuuko vielä nuhmikerholaisia ilmeisesti? Ja sitten siellä numerolla 13 edelleenkin alle 1500 tuunattujen sarjassa Ossi Uronen valmistautuu. Hänellä on allaan tommonen Fordin 8NAN vuosimallia 49. Ja otetaan Otsin veto tähän ensin ja sen jälkeen haastekisalaisten veto. Eli numero 13 vetää tässä ensin ja sitten sen jälkeen haastekisa. Ja tällä Fordilla Ossi on aiemmin harrastanut tuota mäkivetoa 3 vuotta ja moottorina siellä on tämmönen Ossin omin sanoin hieman kutiteltu henkilöauton moottori. Siellä taas kuullaan ääniä valmiina. Ja hyvältä vaikuttaa. Tästä löytyy tämmönen Valtion maatalouskoneiden tutkimuslaitoksen raportti vuodelta 50. Tästä oli kyllä tuunattua tavaraa siellä alla. Varmasti tuli kova aika. Ja nyt siellä haastekisan porukka alkaa ilmeisesti olla pikkuhiljaa valmiina. Ja sieltä sitten ja siellä valmistaudutaan kohta. Heille annetaan lähtölupa sillä välillä. Vähän tasaillaan tässä näitä muita vetoalueita, kun saadaan muut vetoalueet tyhjäksi. Haastekisalaiset valmiina, eli siellä kohta mittaa toisistaan ottavat nuhmikerho sekä koskenniskan kovat. Ja äskeinen veto kovalla äänellä oli 10,6 sekuntia. Sieltä taas lähteä nyt sitten haastekisan porukka liikkeelle, ei muuta kuin on tasainen. Joi, mutta niin kävi, että nuhvikerho veti tästä voiton. Koskenniska kovat, hei aplodit, hyvä yritys oli ja aplodit sinne nuhvikerholle. Kuitenkin aika saatiin sieltä, niin näistä joukkueista joku menee sitten kuitenkin ajankin perusteella jatkoon. Kiitos näistä, mahtavaa. Kyllä vaan, se oli tasainen veto. Ja sitten seuraavat haastekisalaiset tulevat 5 minuutin kuluttua valmiiksi, eli Rappioryhmä ja Vuolenkosken kyläyhdistys 5 minuutin kuluttua oltava valmiina haastevetojen luona, niin saadaan kaikki nämä
haastevetojen alkusarjat vedetyksi ennen sitten tuota meidän pientä paussia, joka tuossa pidetään puolen päivän jälkeen. Ja sen verran sanon tästä alueesta yleisesti, eli aluehan meillä on savuton. Eli mikäli täältä löytyy sitten tupakkamiehiä tai naisia, niin tupakkapaikka löytyy tuolta. Kun tästä lähtee tuonne paloasemalle päin kävelemään, niin siinä välimaastossa siellä on tupakkapaikka. Eli muuten pidetään alue täysin savuttomana. No sitten siellä seuraavat vetosarjat valmistautuvat. Ja siellä alkaa pikkuhiljaa olla sitten numerolla 14 Juho Haapakorpi valmiina. Hänellä on tämmönen Ferguson TEA 120 siellä alla ja sarja on sitten viimeinen veto tätä alle 1500 kuunatun sarjaa. Ja muistutus vielä, että sinne peltokatsomoon kulku ainoastaan tuolta takaa, eli tuolla missä näkyvät nuo vetokärryt ja tuo iso kuorma-auto, niin ainoastaan sieltä kulku täältä. Tehdäänpä niin kuin näyttäisi, että sinne myös Vuolenkosken kyläyhdistyksen porukkaa ja rappioryhmää tulee valmiiksi. Eli kyläyhdistys, tulkaa valmiiksi sinne. Tässä otetaan yksi veto jo melkein haastekisa. Eli sieltä lähtee! Ja kenttä pöllyä, kun tämä kaveri pääsi maaliin. Aplodit! Näyttävä veto! Vähän tuli sadetta, mutta ei niin paljon, etteikö pöllyä edes aina pikkasen näiden vetojen jälkeen. No niin, siellä näyttää siltä, että sitten alkaa pikkuhiljaa olla kyläyhdistyksen porukkakin siellä kyläpäällikön Eero Parosen johdolla. Sinne asettuvat haastekisaan. Eli taidetaan saada tämä haastekisa sitten seuraavaksi taas tähän väliin. Katsotaan, että kuka on kovempi, rappioryhmä vai Vuolenkosken kyläyhdistys. Lähtölupa tulee sieltä Junnilta, toiselta ratamestarilta. Ja sieltä hyvä, että ratamies ehti alta pois, kun nämä kaverit vetää naapurikylän porukkaa. Ja siellä on kyllä naapuriporukalla aamulla syöty puurot, niin ne vaan veti meidän kylän kyläyhdistyksen edelle. Eli aplodit rappioryhmälle. Sieltä mentiin jatkoon. Temppiä kyläyhdistykselle kuitenkin hyvästä vastuksesta. Valmiina meillä jo Lasse Nikkilä, Nuffield 3-4-5, vuosimalli 69. Ja tämä aloittaa alle 3-tonnisten vakiosarjan. Saatiin myös maalin. Aplodit Lasselle! Ja sitten tuolla kuorma-auton eteen asettuu Juha Lääveri, kylän omia miehiä myös. Hänellä on myös siellä Nuffieldin alla vuosimallia 53. Ja tämä on nyt sitten jatkoa tuolla. Parkkosen Keijo aloittikin jo vähän alle 2100 kilosta kakiosarjan. Ja Juha jatkaa nyt sitä ja näitä riittääkin sitten kaikki loput on tätä samaa sarjaa, jotka tätä kuorma-autoa vetää. Lähtömerkki on annettu ja sieltä Juha pääsee vauhtiin. Ja hyvin näyttää kulkevan kantamiehetäkin tämä kone. Nuhutaan kyytiä ja lähtö. Merkin jälkeen ollaan sitten jo maalissa. Aplodit sinne Juhalle. Se tuli heittämällä. Sitten siellä Ahosen Jorma ajelee jo Nuffield nelosella tuolla sitten tuon vetokärryn eteen. Hänellä on vuosimallia 59 tuo kone. Ja otetaan tähän sitten Juhan aika, eli se oli 11,8 sekuntia. Aika vauhdikkaastihan se sieltä tuli. Ja siellä Jorma on hankkinut traktorin keväällä vuonna 1994 Vierumäeltä
ja traktori on käyttöentisöity vuonna 2009. Eli näytti vähän sateiselta silloin aamupäivällä, että hienoa, että olette tulleet tapahtumaan. Ja mustaa savua nousee sieltä varmasti. Sieltä ihan koko matkan jaksaa vetää, eli kumpuli tuli tälläkin kertaa. Ja aplodit sinne. Hienosti saatiin kärrymaaliin. Haastekisa oli vielä yksi veto vetämättä siellä alkusarjaa. Sieltä kuullaan kohta heistä, kun katsotaan, että onko joukkueiden jäsenet sitten paikalla. Ja odotellaan, että kaikki ovat siinä kohta sitten valmiina. Siellä miehiä, tästä omalta kylältä valmettillaan. Valmettiin myös pikainen lähtö sieltä liikkeelle. Kaikille tuttu tästä vetokisamainoksesta. Siellä liekit ovat tota traktorin renkaiden alla. Eli jos mietitte, miten on niin tutun näköinen kaveri, niin siitähän se on tuttu. Sitten saadaan kohta taas kuorma-auto paikalle odottamaan seuraavaa vetäjää ja vetokärryn edessä siellä numerolla 53 onkin jo Jarmo Pekkola valmiina. Hänellä on myös tämmönen nuffi alla siellä vuoden 62 DM4. Ja Jarmo tulee tuolta Raussilasta tänne ja hän harrastaa näitä vanhoja koneita, niiden entisöintiä. Sen lisäksi, että hänellä on tämä vanha traktori täällä, niin hän kuuluu veteraanimoottoripyöräkerhoon ja Kymen automobiilikerhoon. Ja vuosien varrella on tullut entisöityä useita mopoja, moottoripyöriä, autoja, traktoreita. Ja tämä kisatraktori, mikä nyt on alla, on sitten vuoden 2016-17 satoa ja on täysin uutta vastaavassa kunnossa. Ja aikaisemminkin on ollut sitten mukana täällä, silloin on ollut tuommoinen Massio Ferguson 35 alla, mutta nyt lähdetään kisaamaan sitten tuollainen nuppilla. Ja lähtölupaa odotamme. Sieltä lippu nousee ja toinen, ja näin tuli lähtölupa ja katsotaan, että kuinka pitkälle nuppi jaksaa vetää. Meneekö ihan loppuun asti? Näin, se jaksaa vetää kyllä vaan. Ja aplodit sinne. Tasoisen varmasti tuli tämäkin veto. Elikkä siellä numerolla 24 on sitten Mikael Nyström jo odottelemassa. Hänellä on vuosimallin 64 traktori siellä alla. Siellä aitiopaikalla on hyvä katsella sieltä traktori. Odotellessa menee hetki, niin otetaan sieltä sitten lähtölupaa odottaa Mikael Nyström. Ja niin liikkuu hienosti taas tasaisen varmaa kyytiä kuorma-autokin numerolla 24 Mikael Nyström. Aplodit Mikaelille. Hienosti kulki tämä. Ja kärryssä. Kärryä vetämään on sinne sitten asettautuu kylän omia poikia numerolla 54 Valtteri Nokelainen. Hänellä on vuosimallin 70. Sektori 5511 siellä alla. Limsaa. Ja sitten se Vuolentosken osakaskunnan piste siinä suvimarkkinoiden ja kentän välissä siellä. Pop-up-henkisesti monenlaista. Ja näin lähti sieltä haastekisassa. Siellä on kova yritys, nyt vaan painaa sieltä Vuolenkosken koulut. Niin on tasasta, että eihän, oliko koulu ihan muutamalla sentillä kyllä veitään. Kyllä. Vaikka... Se oli se 20 senttiä, aplodit hei kyllä. Koulu! Hienoa! Hyvin hoidettu homma. Koskenniskan kovat antoi kyllä hyvän vastuksen tälle, mutta kyllä koulu siitä pienen etumatkan otti. Jes, kiitos ei koulu, mahtavaa! Traktoreidensa kanssa lähtölupaa, eli se
Meillä on numerolla 25, 365, 5. Mari Tiipuu lähtee liikkeelle, eli tässä taas vedetään aikaa vastaan. Ja Marjalla kannustusta liikkeelle. Ja lujaa tulee. Ja hienosti aplodia näin. Marja veti maaliin. Ja siellä vetokärryn edessä sitten Valtteri on jo tovin odotellut, että pääsee vetämään. Eli kenties kohta tulee sinne sitten lähtölupa, kun täällä kilpailun vetäjät saavat lippunsa ylös. Ja näin sieltä lähtee lähtölupa ja katsotaan, että mihinkä Valtteri Zetoni oikein pystyy. Koko matkan vaikuttaisi sinne kyllä vaan. Ja sieltä saatiin Valtteri maalin aplodit. Tasosta kyytiä sielläkin. Sitten seuraavaksi tuolla ton kuorma-auton eteen asettautuu numeroilla 26 Tino Nakkiaisoja. Hänen traktorinsa on David Brown 9510 ja vuosimallia 59. Sieltä lippu nousee ylös ja näin tulee lähtölupa ja ajanottaminen menee käyntiin. Hyvin näyttäisi tulevan, sitten menee ajanottaminen kiinni. Vedettävän kuorma-auton eteen asettautunutkin ja meidän oma kyläpäällikkö Eero Paronen. Valmet 565, vuosimallia 65. Lähtölupa tulee ja sitten kovaa kannustusta varsinkin täältä omalta kylältä Eerolle kannustusta. Kyläpäällikkö näyttää, että miten sitä kuorma-auto oikein vedetään. Hyvä Eero. Ja saa aplodia näin, se laittaa seuraavaa vaihdetta jo silmään. Ja sitten meidän ikioma kylähullu Seppo Lehtinen numerolla 23 tulee sieltä Valmet 359 asettautuu sinne kuorma-auton eteen. Ja heti kyläpäällikön perään kylähullua pukkaa vaan sieltä katsotaan, että kummalla mahtaa olla sitten nopeampi aika. Lähtölupaa odotellaan. Ja näin lähtee sitten liikkeelle Seppo sieltä. Ja kannustusta tietenkin. Ja loppua kohti kiittyy niin kuin kuuluukin. Ja hienosti pääsee Seppokin sitten maaliin. Kyläläisiä, eli siellä Piston Markku Valmet 565, se on vuosimallia 66. Asettautuu tuo meidän ratkioryhmä ja Koskeniskan kovat valmistautuvat haastekisaan pian. Ja sieltä Piston Markku. Ja aplodia sitten meidän Koskeniskan puolen miehille. Aplodit Markulle. Ja kovasti tulee savua siellä tuunatuista koneista, kun käynnistellään jo vähän. Kyläkoulun opettaja Pirjo Mentu kiipeää kyytiin. Ja näin päästään kisassa kohta alkuun. Eli siellä vastakkain ovat Nuppikerho sekä Vuolentosken koulu. Ja Supin kulmaltakin siellä Juho Puikoissa koulun joukkueessa keulassa. Onko valmista? Ja kannustusta vetää ja ihan täyttä. Ja koulu ja
aplodit, mahtavaa. Kyllä se Vuolenkosken koulu, se on kovaa valuuttaa. Se on hieno paikka. Siellä sitten meillä seuraavat vetäjät valmistautuu numerolla. Sieltä lähti näköjään Markku Rauten numerolla 57. Jo vetämään hänellä on siellä Sepor Super Horsballi ja 1957. Hyvin näyttäisi etenevän tämäkin veto. No niin, ja siellä sitten lähtölupa odottaa Juuso Lehtinen, ja näin pääsee Juuso liikkeelle. Sieltä Valmet 359. Vuosimalli 64, eli kylän omia poikia Juuso sieltä näin pääsee maaliin. Sitten haaste kisaan, eli nyt on toinen semifinaali, vastakkain on rappioryhmä ja Koskenniskan kovat. Ja näin tulee lähtölaukaus ja sieltä sitten kovaa kannustusta vaan. Hyvä! Koskenniskan kovat näyttäis ottavan pientä kauaa. Hienosti tulee! Oltamme veljekset vetää siellä keulassa. Oi! Ja niin joutu rappioryhmä taittamaan. Koskenniskan kovat oli kovia, vaikka täällä naapurikylän porukka hienosti haastoikin. Eli pronssissa nähdään, pronssitaistelussa nähdään siis luppikerho sekä rappioryhmä. Ja sitten aika hei kova, siellä on finaalissa nähdään Vuolenkosken koulu sekä Koskenniskan kovat. Ja varttia vaille yksi on sitten nämä niin sanotut mitallivedot. Ja nyt sitten siellä odottelee jo seuraavat vetäjät. Siellä on numerolla 30 Anne Ronkainen Valmet 361D:llään. Sieltä odottaa lähtölupaa ja näin lähtee kello käyntiin. On melko pomppunen lähtö, mutta kyllä se sieltä lähtee. Ja Annen tyyli muistetaan jo tästä ensimmäisestä vedosta. Kisoissa. Aplodit Annelle, hienosti tuli tämäkin laite maaliin. Odottaa numerolla 58 Raimo Kastreen. Nyt 4.65 on lähtölupaa ja näin sieltä tulee. Siellä numerolla 31 on sitten Toni Kettula Valmet 55:llä. Ja tämä on vuosimallia 64 ja tämän traktorin omistaa Tonin isä Reijo Kettula. Reijo on tämän hankkinut vuonna 2010 tämän traktorin ja tätä on sitten isä ja poika yhdessä kunnostaneet tätä traktoria. Maali viivalla lippu heilahtaa, ravintolapäivää sekä kate päret. Sitten siellä on mitä tietoa Vuolenkoskella tapahtumista, mutta nyt takaisin vetokentälle. Kyllä, siellä on kylän omia miehiä. Tarula Matti, Ford 5-tonnisella lähtee vetämään ja hyvin lähtee liikkeelle. Taitaa mennä koko matkaan, vähän sitten vaikuttaa se, niin Könkäsen kärryn ovat nyt laittaneet kyllä pojat traktoreiden vedettäväksi selkeästi. Ja sitten kuorma-auton eteen asettautuu siellä numerolla 32 Anssi Beetman. Hänellä myös Valmetin 565 vuosimallia 65 on tämä. Ja Anssihan on myös sitten täältä kylän omia miehiä tuolta Kankaalta. Ja sieltä Anssi lähtee matkaan. Numerolla 32 tasaisin varmaan tyhjä näyttää, niin tämäkin veto olevan kelloa vastaan tahtiin. Ajetaan ja Valmet 565, niin
hienosti maalissa. Aplodit Anssille! Sieltä lähtee ensin kärryä vetämään numerolla 60 Maigrit Kettunen Nupin Universaalilla. Eli sieltä odotetaan lähtölupaa ja sellainen tulee ja sitten Nuppi vaan liikkeelle ja kovat kannustukset Maigritille. Sehän menee niin kuin vanhalla tekijällä, ei mitään ongelmaa. Tasoista kyytiä. Vielä. Numerolla 33 Ville Pisto, että hän saa lähtöluvan. Ja siellä Ville jo käynnistelee lähtöliput nousevat. Ville on siis meidän Omakylä Muolentoski Oy. PJ kylältä myös omia poikia Koskevista puolelta. Ja sieltä Villellä kaasu pohjassa. Aplodeja! Meidän kylä Villelle niitä lasettelee. Ja sitten Timo Miettinen tukkiautolla tarvittaisi Miettisen Timppaa. Eli Timo Miettinen tukkiauto kaipailisi kuskia. Ja sieltä Kalle Hintola hyvää vauhtia eteenpäin. Nyt tulee kyllä tiukka. Jäi. Nyt jännityksellä odotamme, että mikä on tulos. Kumpi on parempi, isoveli vai pikkuveli? Hyvä Kalle, hienosti meni. Yleensähän pienemmät sisarukset on vähän parempia. Eli nyt siellä on ensimmäisenä Nuppikerho sekä Rappioryhmä vetämässä kolmossijasta. Ilmeisesti Nuppikerholla onko siellä vähän vajausta vielä joukkueessa. Ja vielä yhden vajaus joukkueesta mittaa ja katsotaan, että kumpi joukkue sijoittuu kolmanneksi. Ja tosiaan sieltä lähtee liikkeelle ja nyt vaan kannustusta siellä Rappioryhmällä on. Alkukiihdytys. Wow. Hyvä Nuppikerho. Kyllä vaan. Joo, ja niin tuli, hei, aplodit. Rappioryhmä otti 2017 vuoden vetokisossa pronssia ja Nuppikerho toimi hyvänä haastajana. Sijalle 4 sijoittuen. Kyllä aplodit. Vaan. Aplodit tästä. Ja sitten otetaan vielä vetotraktorit paikalle ja siellä näyttäisi olevan Muolenkosken koulu jo valmiina. Siellä venytellään ja ollaan vetreänä, että tulee voitto tästä, koska vastassa on Kosken Niskan Kovat, joka on kova ryhmä. Täällä lähtömerkki nousee. Ja nyt lähtee veto ja sitten ei muuta kuin vaan kovaa kannustusta. Oi, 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 oi. Kosken Niskan Kovat otti kyllä sellaisen kaulan, että... Oi, niin! Oi! Koulu oli kova, mutta täytyy sanoa, että kyllä se Kosken Niskan... Kovien alkukirja oli niin kova, että siihen ei pystytty vastaamaan tällä kertaa. Hei, aplodit! 2017 vuoden finaali haastekisassa voiton vei Kosken Niskan Kovat ja hienosti hopealle Vuolenkosken koulu. Aplodit näille! Upea suoritus, monta vetoa, niin kyllä nyt on jo venyttely ja verryttelyjen aika. Se on aikamoinen suoritus. Eli nyt kun saatiin haastekisa ratkaistua, niin nyt... Pieni tauko.
Sami Korpan. Kymänlaakson kylistä. Olkaa hyvä ja aplodit Samille. Sellaisia. En sano, että kenen maaseutu toimia, mutta pelkästään siinä omalla kylällä. Niihin varmaan tarvitaan lisää laittaa painoa. Nyt lähtee taas liikkeelle. Siellä on Elmeri Lääveri Ford Super Majorilla. Lähtee vetämään liikenteeseen. Katsotaan, kuinka pitkälle siihen lopetusmerkki. Ja päästään koittamaan. Sitten sieltä löytyy niitä semmosia. Super Majorilla vuosi 63 on vuosimalli. Hän asettautuu sinne kärryn eteen. Ja nyt tosiaan lähdetään tekemään niin, että aikaa vastaan vedetään. Ja nopein aika voittaa. Sitten on liput ylhäällä ja... Painava on Loretti. Ja sieltä lähtee matkaan. Lähtölautaan sieltä ja sähköä kova vauhti on, mutta ilmeisesti taitaa tulla ajan kokosta tässä sitten ulos. Pyyjää niin kirppariaiheisia kuin sitten muitakin. Seitsemän siellä meille vetää Kari Lappinen vielä uudemman kerran edelleenkin nämä samat, että saadaan samat olosuhteet kaikille. Ja siellä Kari sai hienosti vauhdun liikkeelle. Ja kyllä jaksaa, Luppi vetää hienosti ja aikaa vastaan vedetään ja siinä. Alle 2100. Sieltä lähtee. Thank you.
aplodit Lasselle. Ja Lasse kävi tuossa sanomassakin silloin, kun ensimmäisen kerran oli vedetty, että hyvinhän se meni, vaikka oli ekat kisat. Niin, ja nyt siellä on sitten numerolla 52, Ahosen Jorma, Nuppi 4 DML, vuosimalli 59. Tämä on monipuolinen yleisö, ja katsotaan nyt, että mihin sitten Jorman Nuppissa tehot riittää, mutta Samu ainakin tulee tasaisella hyvällä vauhdilla. Varmasti hyvä aika tulee. Numerolla 53 Jarmo Tykkola asettautuu sinne lavetin eteen. Sieltä tulee lähtölupa sitten Jarmolle. Ja pistetään tässä lähtemään liikkeelle ja aikaa vastaan tosin menetään tässä kertaa. Näin nätisti kulkee. Sieltä saatiin aika. Jukan maali. Jorman aika oli 14,3 sekuntia. Ja ilmassa komeilee suurta urheilujuhlan tuttua, kun viimeiset 10 vetäjää täältä saavutaan matkaa. Ja siinä Nokelaisen Valtteri antaa Setorille kyytiä, kun oma vuoro koittaa. Ja tasaisen varmasti Valtterikin sinne tulee ja aika saadaan tästä. Hienon näköinen näkö, kun tuolta ajelee. Nyt on siellä ojossa ja näin tulee lähtölupa ja ajanutko laitetaan käyntiin. Katsotaan, että Setori oikein kyydillä. Sinne rullailee lähtö. Paikalle Raimo Kastreen, Ruffelt 4-6-5. 65 mallillaan. Vuosimalli on 69 ja edelleen alle 3-tonnisissa vakiossa. Mennään ja aikaa vasten vedetään. Sieltä sitten maalilipun heilauttaa 9 Karulan Matti Ford 5-tonnisella vielä tähän vetoon, niin saadaan Matillekin tästä sarjasta aika. Tullut pieniä tästä sarjasta kaksi ja Matti lähtee matkaan. Tasaista kyytiä tullaan tästäkin. Huomenet, kun siellä on vetolla vetetty vaan heiluun, Matti vetää itselleen ajan. Ja aplodit Matille. Siellä Ford 5-tonninen neljä. Traktori vetoa veteraanitraktoreiden vetokisoissa. Samoin siellä ehtii käydä. Tämä on tällainen erikoisempi traktori, mikä kesällä on. Se on Bollinger Hunter Poulu vuosimallia 52. Testaa 57 vuosimaa.
mallilla, tuunatulla sellaisella. Jukka Viukkonen parkkeeraa, ottaa sieltä Aisa perään ja kohta valmiina vetoon. Ja pello vastaan mennään ja sitä Fortson traktorinen markkinaosuus oli parhaalla Suomessa 90%. Ja sieltä antaa ääntä Viukkosen Jukka. Hyvin pysyy meidän jarrumies Markko Tekeijokin siellä puikoissa, vaikka vauhti oli kyllä melkoinen. Aplodin tästä vedosta. Oli kyllä huikea. Mikä se on mitä on, mutta kaikkihan me tiedetään, että Jani Jokela Ruotsin kylästä odottaa ratamestareilta lippuvuoroa ja niin lippu heilahtaa ja pääsee liikkeelle sieltä Fortson Country Super Kutonen. Tuunattu tämäkin ja sieltä painoa on lavetista paljon, joten toki koneetkin siinä hienosti rautaa on näyttää siellä vetää ja aplodit siellä Jani Jokela. Hienosti tuulettelee. Tasaisen varmasti kulkee tää Fortson Kutonen. Tori ja on edelleen. Hoiti hienosti homman. Ja näin, kuulla vielä, kuinka Luppi puhuu. Löytyykö? Mikkohan on kylällä tunnettu luppimiehenä myös, sillä noita vanhoja koneita on itselläänkin useampia taitavan koneiden kanssa. Tuttu näky myös näissä kylän kyntäjien traktorimarsseissa. Onko yleensä valmis, kysyi Mikko? Teitä saapumaan tänne selostuslavan eteen palkintojen jakoa varten. Ja sitten Kukkasen virkaa toimittaa tuossa nuo saunavihdat, niin tämmöinen vähän erilainen tänä vuonna tämä palkintojen jako. Ja nyt jännityksellä odotetaan, että miten nämä sijoitukset menee. Palkintojen jakoon, ja tässä mietittiin, että miten saadaan tämä naisten sarja luokiteltua oikein, ja vaikka he ajoivat eri sarjassa, niin Anne Ronkainen voitti naisten sarjan. Otetaan sinne keskelle aina. Siihen Junni viereen. Eteen. Nyt riittää, kun hymyy. Kiitos. Toiseksi sijoittui sitten Maiprit Kettunen Luffilla. Onko Maiprit vielä paikalla? Laitetaan palkinto sivuun, jos ei ole paikalla. Ja sitten Maria Niinipuu oli kolmas. Ja annetaan vielä kunnon aplodi.
Seuraavaksi siirrytään sitten luokkaan alle 1500 kiloa ja vakio. Sarjan voittaja Jari Pulkkinen, Zetori 15. Jari kyselikin tossa, että onko meillä veivisarjaa, veivillä käynnistettävää sarjaa, niin seuraaviin kisoihin varmaan suunnitellaan sellainen sarja myös. Kaakkoseksi tuli Eero Pekkola Masse Fergusonilla. Ja kolmanneksi tuli, koska oli yleinen sarja, niin Anne Ronkainen, Valmet 20. Miten tämä tehdään? Täältä näin lisää mitalleita. Onnittelut. Joo, on tämmöinen sekava. Kiitos. Otetaan ryhmäkuva teille. Meikä oikein lähde. Kiva. Kiitos. No niin, ja annetaan vielä aplodit voittajille. Seuraava sarja on sitten alle 1500 kiloa tuunatut. Ja sarja voitti Ossi Uronen Fordilla vuosimallia 49. Toiseksi sijoittui Juha Haapakorpi Fergusonilla. Ja kolmannelle sijalle sijoittui Arto Jussila, Masse Fergusson 25. Ja annetaan vielä aplodit 1500 kuulutuun. Seuraava sarja alle 2100 kiloa ja vakio. Tämä oli suosituin sarja tällä hetkellä, mitä katsotaan. Niin siellä ykköseksi Juha Lääveri Nuffiitilla. Jaettu kakkossia on sitten Anssi Petman ja Ville Pisto, molemmat Valmetilla 565. Kiitos.
Ja aplodit vielä. Seuraavaksi on sitten alle 2100 tuunattu ja sarjan osallistui vain yksi. Ja sen voitti silloin Simo Riittinen Valmetilla 361. Jos ei saa Valmetin kyytiin, niin me voidaan toimittaa aika myöhemmin. Ja annetaan vielä raikuvat aplodit. Sitten siirrytään seuraavaan sarjaan alle 3000 kiloa vakio. Sarjan voitti Valtteri Nokelainen Zetor 5511. Toiseksi sijoittui Raimo Kastreen Nuffieldilla. Ja kolmanneksi sijoittui Jorma Ahonen Nuffield 4DM. Sitten siirrytään sarjaan alle 3000 kiloa tuunatut. Sarjan voitti Saku Pöyry Perku 165. Toiseksi sijoittui Elmeri Lääveri Ford Supermajorilla. Ja kolmanneksi sijoittui Kari Lahtinen Nuffield 10-60. Ja enää on jäljellä yli 3100 kiloa ja tuunatu. Tiukka kilpailu oli, jonka voittajaksi selviytyi Jukka Viuhkonen Forzan Majorilla. Toiseksi sijoittui Mikko Purho. Ha ha ha.
ja kolmanneksi sijoittui sitten Jarmo Nieminen. Tuloslistat löytyy jo Facebookista tällä hetkellä, eli ne näkee siellä tarkat tiedot, ja illalla sitten tuolta Vuolenkosken sivulta saadaan ihan tulostettavassa muodossa olevat listat niille, jotka kaipaavat niitä. Enää on sitten vuorossa pääpalkinnon arvonta. Arvonta on suoritettu. Ja pääpalkinnon voitti kilpailija numero 31, Toni Kettula. Tältä osin on nyt palkinnot jaettu ja kiitoksia erittäin paljon kaikille osallistujille. Meidän juontajakaksikolla on varmaan vielä jotain sanottavaa, niin luovutan mikrofonin heille. Jes, hei, Vuolenkosken vetokisat 2017 kiittää ja kumartaa niin yleisöä kuin vetäjiä. Nähdään taas varmasti vetokisojen merkeissä tulevina vuosina. Ensi vuonna kuitenkin tällä tietoa tuttu pahan tapahtuma vuoden päästä 21. heinäkuuta. Mutta muutoin kylähengessä Vuolenkosken virrassa www.vuolenkoski.fi sekä sosiaalisesta mediasta tapahtumia. Nähdään taas kylillä ja oikein paljon kiitos kaikille. Thank you.